Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Rani Bak ja tervetuloa katsomaan videota, missä mä ajattelin puhua vähän Tobekonista. Ja joo, mä tiedän, että suuri osa teistä on silleen, että voitko Rani please puhua jostain muusta kuin Tobekonista? Siis 2 viikkoa ennen Tobekonia sä oot silleen, että oh my god, kohta on Tobekon. Sit sä teet siitä pari maideita ja sit vielä kun kaikki olettaa, että no niin nyt se ei enää puhu siitä, niin se tekee vielä tän videon. Are you serious? Joo, mä tiedän, että montaa teistä ei edes kiinnosta Tobekon, mutta mä haluan nyt kuitenkin puhua tästä, okei? Okay. Tässä viimeiset vuodet Tobekon on ollut semmonen tapahtuma, että jotkut on tykännyt siitä tosi paljon, jotkut on ollut tosi neutraaleja sen suhteen, ja jotkut on vihannut sitä yli kaiken. It speaks. Ja mä ajattelin tässä videossa kertoa sitten mun mielipidettä tästä mun omasta vuoden 2017 Tobekon kokemuksesta. Ja totta kai mun pitää vähän leijua näillä palkinnoilla oikeesti. Siis mä voitin vuoden blogaajapalkinnon ja vuoden yleisen suosikkipalkinnon. Nää palkinnot on ihan kovaa tekoa. Mutta tää maali lähtee tästä helposti, tosta mun yleisen suosikkipalkinnosta on lähtenyt tommonen pikku maalipalanen. Ja mikä tosiaan onnistui oman palkinnon jo rikkomaan, se voitti. Minkä se voitti? Vuoden tähtilupauspalkinnon, sillä oli varmaan se joku tunnin ja se onnistui rikkoa sen jo, tiputti maahan niinku vitsi mikä juusto. Ja vielä lyhyesti siitä, kun mä voitin ne palkinnot, silloin kun mä voitin sen vuoden blogaajapalkinnon, me oltiin sovittu Miklu ja Sitan kanssa. Et sitten kun kerrotaan, että kuka voitti, niin se voittaja halaa niitä 2 muuta kilpailijaa, tai no siis kilpailijaa, eihän mitään kilpailijoita oltu. Ja sit vasta menee hakemaan sen pokaalin. Mut sitten kun mä en ollut yhtään valmistautunut siihen, että mä voitan, niin kun siellä sanottiin mun nimi, mä vaan kävelin suoraan sinne. Sit mä olisin, että ai niin, mun piti halaa niitä tyyppejä. Mä käännyn nopeasti, me halaa sitä ja Miklu, ja sit juoksen takas sinne lavalle silleen, moi taas! Tässä mä oon. Roni Bak! Ei herra, niin sä miekko tän homman voitin? No ei kai tässä muuta kuin hakemaan palkintoa, kiitos. Ei kun hetkonen jotain unohtu. Ai niin se halaaminen. No, sori. Ei jumpe, mä unohdin mun aurinkolasit. Ei se nyt varmaan niin kringin loppujen lopuksi ollut, miltä se musta tuntui. Ja ei siinä vielä kaikki. Sitten kun mä voitin sen vuoden yleisen suosikkipalkinnon, niin mä päätin kätellä kaikkia niitä muita, jotka oli myös edolla yleisen suosikiksi. Ja sit mä unohdin kätellä Mikluu. Se vaan jäi sinne silleen, Roni älä please jätä mua roikkuu. No voi pyhä Sylviä, taasko mä voit? Okei, no kätellä Roni, kaikki. Roni, kätele muakin! Roni älä jätä mua! Ja onneksi mauton herrasmies sitten kätteli sitä, että siitä ei tuu niin kringeä. Ja se ei jäänyt roikkuu sinne koko loppupäiväksi. Et joo, sellaista sattuu, kun on live-lähetys ja... Joo, anteeksi, en mä hirveän usein voita mitään, niin en mä nyt totta kai osaa olla semmoisessa tilanteessa. Mut okei, eikö mennä itse asiaan. Tobekon 2017 tuntui vähän erilaiselta kuin nämä aikaisemmat Tobekonit, missä mä oon ollut. Tää oli tosiaan 3. vuosi mulle, ja ei nyt sinänsä varmaan mikään yllätys, että tää oli erilainen mulle, koska minä ja Miklu oltiin käytännössä suurimmat nimet, ketä siellä oli paikalla. Tuntui oikeasti, että suurin osa niistä ihmisistä, jotka oli siellä paikan päällä, tuli katsomaan pelkästään mua ja Miklua. Joka oli sinänsä totta kai kiva asia, mutta samaan aikaan vähän ongelmallinen, koska jos 17 000 ihmistä tulee paikan päälle ja haluaa ottaa mun ja Miklun kanssa kuvan, niin se ei ole hirveän mahdollista, vaikka onkin 2-päiväinen tapahtuma. Ja se ongelma on se, että ne haluaa nähdä mut ja Miklun, mutta kun niitä on niin paljon, niin me ei heitä kaikkiin nähdä. Ja se ainoa syy, miksi ne tuli paikalle, oli se, että ne näkis mut ja Miklun ja sitten ne ei näe meitä ja sinne lähtee pettyneenä kotiin. Ja minkäs sille voi? Mä pidin siellä varmaan 8 tuntia meet and greetia 2 päivän aikana ja mulla oikeesti haava suussa hymyilystä. Siis aina kun otti selfieä, niin piti hymyillä tottakai. Tää hymyliike... Mitä mä teen? Hymyliike. Alahuuli hinkkas hammasta ja tässä mun huolessa on haava täällä näin. Eli siis tarinan opetus on se, että älä hymyile. Mä teen sen taas. Moni tubettaja siellä paikan päällä sanoi sitten, että tänä vuonna oli paljon nuorempaa porukkaa kuin mitä aikaisemmin on ollut. Ja aikaisemminkin on ollut tosi nuorta porukkaa ja sille niin. Se nyt on ihan fakta, että mä tiedän sen hyvin, että mua kattoo tosi moni nuori ihminen. Siis tyyliin suuri osa mun katsojista on todella nuoria ja se ei ole mikään yllätys ja mä en missään nimessä ole sanoa, että mun kaikki katsojat on 18-24-vuotiaat. Ei ne oo, ne on paljon nuorempia. Ja se ei missään nimessä haittaakaan mua, että mulla on nuoria katsojia. Mutta on se fakta, että jos sä oot vaikka 18-vuotias ja kiinnostunut YouTubesta ja tubettajista Suomessa, niin et sä voi mennä tonne tapahtumaan. Mitä sä sieltä oikein saat irti? Meet sinne sekaan ja alat kirkuun, kun joku Miklu tulee lavalle. Huhu, mä katson Miklu sun videoita! Et, ei. Kattokaa näitä kainalokarvoja. Joo siis, en mä osaa olla tän kameran ees. Vuoden vlogaaja 2017. Mut minkäs Tobekonkaan sille voi, koska se on ihan fakta, että nuoremmat tulee sinne paikan päälle, koska ne fanittaa tubettajia. Kun taas vähän vanhemmat katsojat näkee ehkä tubettajat pelkästään kiinnostavina ihmisinä ylipäätänsä. Eikä ne ehkä jaksa jonottaa 2 tuntia, että pääsee Ronin ja Miklun tapaamaan 3 sekunniksi. Nopea kuin nimmari johonkin paperille ja se on siinä. En mä tiedä, mitä Tobekon voi tehdä asialle. Ehkä messukeskuksessa olisi mahdollisuus siihen, en tiedä. Mut Tobekon käytännössä tänä vuonna oli lasten tapahtuma. Se on ihan fakta. Kyllä se nyt aikaisemminkin on ollut, mutta tuntuu, että tänä vuonna se oli vielä vahvemmin sitä. Varmaan ainoa ohjelmanumero, minkä olisi
voinut kiinnostaa vähän vanhempaa katsojaa, oli se mun The Greatest Panel of All Time, missä mä juttelin muiden tubettajien kanssa tubettamisesta ylipäätänsä. Mutta jos sä oot joku 19-vuotias poika ja sä tuut sinne tubekoniin ja katsot, että siellä päällä vaan on jotain syödään pahaa ruokaa challenge käynnissä, niin et sä varmaan hirveästi kiinnostu siitä. No minkä takia mä itse sit tykkään tubekonista niin paljon silti? Varmaan se oikea vastaus tähän olisi se, mitä varmasti moni muukin tubettaja sanoo, että pääsee tapaamaan niitä katsojia. Mutta oikeasti tubekon ei ole sen takia mun mielestä siisti tapahtuma. Ei. Totta kai mä tykkään tapaa mun katsojia, mutta mä vedän 50 meet and greetia vuodessa ympäri Suomea, missä mä pääsen tapaamaan katsojia paljon läheisemmin. Ja tubekon on semmoista liukuhihna menoa, ettei siinä oikeasti pääse tapaamaan niitä katsojia oikeasti. Mä tykkään tubekonista sen takia, että mä pääsen tapaamaan siellä muita tubettajia. En mä koskaan pääsis hengaamaan minkään Mansikan tai Henri Harjusovan tai Mauton herrasmies tai Novan kanssa. En mä hengais niitten kanssa missään. Ilman tubekonia. Ja mä tykkään totta kai hengaa ihmisten kanssa, jotka tekee tätä samaa juttua kuin minä. Ja en mä muuten niitä koskaan tapais. Ei mulle tuu mihinkään bileisiin kutsuja, missä on jotkut kuuluisat tubettajat paikalla. Jos semmosia bileet on, niin kutsukaa vaan. Mä voin tulla paikalle. Ja joo, totta kai, että tubekonista ja se TV-ohjelma, niin se antaa myös näkyvyyttä ylipäätänsä koko tubeskenelle, joka taas herättää perinteistä mediaa, kun ne älyä, että niin moni ihminen oikeasti tulee paikalle Hartwall-areenalle katsomaan pelkästään tubettajia. Miten ne tubettajat edes on, en mä tiedä. Tänä vuonna kuitenkin entistä enemmän isommat tubettajat jätti tulematta paikalle, joka sinänsä harmittaa mua tosi paljon, koska musta tuntuu, että suurimmalla osalla syy on se, että ne ei saa siitä rahaa, että ne tulee tubekoniin. Ja mä voin sanoa se, että mä en saanut sitä yhtään rahaa, että mä tulin nimenomaan tubekoniin, mutta se, että mä oon mainostanut tubekoniin, niin kyllä mä siitä on rahaa saanut ihan tarpeeksi. Että kyllä isommat tubettajat saa sitä rahaa, että ne tulee tubekoniin, mutta pitää vaan sanoa niille etukäteen, että on tulossa. Ja totta kai löytyy myös tubettajia, jotka ei vaan halunnut tulla paikan päälle tai oli jotain muuta menoa. Pinsku ja Tume oli esimerkiksi Flowfestareilla ja Ilona Ylikorpi ja Miisas oli ulkomailla. Sen mä ymmärrän, että on jotain muut menoa, mutta se, että on pelkästään rahasta kiinni, niin mun mielestä se on vähän lame. Ainakin jos ei sitä sano suoraan katsojille, mutta ei ole varmaan pakko sanoa, jos ei halua. Mä kuitenkin tosi paljon opin itsestäni tuolla tubekonissa tänä vuonna, että musta on yritetty tehdä semmoista julkista. On kaikki TV-ohjelmia, sun muit lehtijuttuja, että joo, tubettaja Roni, sillä on näin paljon tilaajista, katsotaan näin paljon, joo. Mistä tää koko mun tubetus lähti käyntiin? No siitä, että mä tykkäsin tehdä videoita. Ei olla mikään julkis, ei olla missään Hartwall-areenalla ja olla silleen jee, vitsi mä oon cool, kun mulla on paljon seuraajia. Ei. Nykyään mut löytää jostain koululaisenkin kannesta siis. No tää on kyllä ihan siisti juttu. Ei vaan, tässä viime aikoina musta on yritetty vaan tehdä tämmöstä julkista. Ja en mä halua olla julkis, mä haluan olla tubettaja. Ja mun mielestä tubettaja voi olla, vaikkei oo julkis. Ei mua kiinnosta pätkääkään, että jos joku 65-vuotias marjukka ei tiedä kuka mä oon, koska mä en oo missään telkkariohjelmasta jotain. Mulle riittää, että mulla on omat katsojani, jotka tykkää katsoa mun videoita ja mä teen niille videoita. Oikeesti tässä kahden viimeisen viikon aikana musta on tehty varmaan 6 lehtijuttua, missä on jotain, että Ronilla on niin paljon katsoja ja Roni tienaa niin paljon. Ei mua kiinnosta julkisuus, mua kiinnostaa tehdä videoita. Se on se mun juttu. Se on se syy, minkä takia mä herään tosta sängyllä tuolta takaa. Ei sen takia, että musta tulisi joku julkis, jolla on paljon rahaa ja seuraajia. Woohoo! Mutta joo, tosiaan tähän loppuun mä lupasin, että jos mä voitan yleisön suosikkipalkinnon, niin mä teen äänestyksen, että joko mun parta värjätään pinkiksi, joksikin aikaa, en tiedä kuinka pitkäksi aikaa, tai se ajetaan kokonaan pois, niin alla löytyy videon tiedosta linkki, jossa on se äänestys, jossa päätetään, että mitä mun paralle oikein käy. No. Mulle on kyllä ihan sama, että kumpi. Teidän ansiosta mulla löytyy tämmönen kotoa nytte ja ilman teitä mä en ois muutenkaan tässä näin pohtimassa sitä, että kuinka rankkaa mun elämä on, kun mua sattuu, kun mä hymyilen, ja että mulla on niin paljon seuraajia, vaikka mä en haluaisi olla julkis. Siis oikeesti mun elämä on yhtä tuskaa! Mikään ei muutu, sama YouTube grind jatkuu, eli siis videoita on tulossa ihan normaalin tapaan, ja nyt mä yritän olla hiljaa tubekonista. Mä en enää puhu tubekonista ollenkaan, okei. Mun nimi on Roni Back, me nähdään seuraavassa videossa, se on.